Me saatiin silloin teiltä kuuntelijoilta viestiä aika montakin, että olisi kiva, jos pureutuu sitten joskus johonkin yksittäisenkin addiktioon ja myös näihin liittyen meillä on lähettelitte aika karuja storeja meille. Ja tämän teidän toiveenne toteuttamisen paikka on nyt ja tänään ja me puhutaan yhdestä yleisimmistä addiktiosta ja sillä addiktiolla on nimi ja se on alkoholismi. Ja meillä on täällä, voisiko sanoa kokemusasiantuntijana studios vieras, jota todellakin kannattaa kuunnella tässä asiassa. Eli Roope Salminen, tervetuloa. Kiitos erittäin paljon. Sun 3 käännekohtaa nimisessä podissa joitain vuosia sitten, ja kun sä aloitat siinä kertoa sun tästä ongelmasta, niin sä kuulostat tosi järkyttyneet siinä. Siis se hohkaa läpi siitä ja siltä, että sä et ehkä oikein tiennyt, mistä aloittaa siinä aiheessa. Kyllä. Sä ilmeisesti puhuit ensimmäisiä kertoja julkisesti silloin asiasta. Se oli eka kerta, kun mä puhuin siitä julkisesti ja ei ilmiselvästi ollut viimeinen, että sen jälkeen on kyllä saanut olla jeesustelemassa, jos missäkin mediassa kiitos kutsusta. Mä veikkaan, että nämä on viimeisiä kertoja, kun mä tästä ajasta puhun, mutta oli pakko supportaa, että teillä on niin hyvä meininki, niin mä koitan sanoa tänään jotain sellaista, mitä ei ole kuultu 100 kertaa.